Moi moi. Ihan pikku päivä on nyt tästä 10-15 keisistä. Mä en nyt oo koonnut sen tohon silleen, että se on venttiilikoppa paikallaan ja turpoöljyletkut, näitä turpoimu ja ahtopletkut, ne on siellä vaan törkättynä paikkaansa. Lemmari kiristä mä tiedän. Sen verran, että se nyt on käyntikunnos. Venttiilikopa mä sieltä. Kutankin on nuohu siinä sisäpinnalta. Mutta joo, niin. Öljyt päästi siitä kans pois. Ne oli kyllä hiukan epämääräisen näköiset. Niin, öljyt päästin pois ja laitoin sitten semmoista ihan 10-30 universaali öljyä sinne. 10 litraa. Saa sitä nyt hiukan sitten niin kuin siirrettyä, ajettua, kun seuraavaksi tässä niin kuin toi toimintasuunnitelma on se, että pudotan tuon etukuorman ja pojies. Omistaja kävi tässä paikalla tänäpä ehtoolla. Kysyi, että tarvitsen mä kauhaa siihen. Mä kyllä se tietysti hyvä on, mutta sanoin, että ei heillä ole tolppia. Mä ei siinä kauhaa se mitään. Ei ole noita jalkoja ole tuohon kuormaan. Ei siinä kauhaalla mitään tehdä. Että antaa olla. Mä en osta se kassun kanssa tuossa sitten kuormaa ja irti. Ja tosiaan nyt kun siellä on uudet öljyt, ne nyt on sitten tavallaan huuhteluöljy. Siinä kuitenkin tulee hetki käyttöön, kun sen tästä ajaa ulos, pois. Että mä saan ton nuffin sisälle. Ja sitten kun nuffi on ready, niin sitten jatkan tämän kanssa, että ottaa tuo kuormaa ja tosiaan beks. Ja toimintasuunnitelma on se, että mä tipautan siihen kartaanin pois. Etukartaani beks. Otan öljypohjan pois. Jäähyttäjän en laittanut nesteitä yhtään lisää. Niin, sitten kun öljypohja on auki, laitan jäähyttäjän nestettä lisää ja paineistan systeemin. Ja antaa olla sitten päivän kaksi. Tuo tietysti pitää tätä pohjaa moottorin sisäpuolta hiukan jarrukliinan kanssa putsailla. Että näkee, että jos sieltä ne sylinteriputkien alapäin oorenkaat mahdollisesti vuotaa. Niin ennen kuin aukaistaan kantta, otetaan öljypohja pois ja katsotaan, että vuotaako se. Ruppeeko se tiputtamaan sieltä vai mistä? Tuleeko se sitten jotain öljyn palukanavaa tuolta työntankon kanavaa pitkin? Sitä nestettä siinä mahdollista alakertaa, mutta tälleen toimintasuunnitelma. Mulla on tässä tätä jäähyttäjä painetesteri. Ei tässä ole ihan kaikkiin sopivaa korkkiin, mutta tähänkin on tässä. Toi korkki on passeli tuohon matikan jäähyttimeen. Niin, lyödä paineet sinne. Sissä ja antaa olla, katsoa kuikuilla. Jos sieltä se vuotopaikka löytyisi, mahdollisesti sieltä synteriputkin alapäin oorenkaista. Ja samalla sitten kuikuilla ne käyttää vaikka koko alapäät auki. Mut kyllä se todennäköisesti on silleen, että ne joutuu kanne aukaisemaan ja kaikki männät ylös ja putket ylös ja ne alapääorenkaat just siinä, kun sen verran sanoisivat tästä näin, kun kävivät tässä ehtoolla joskus, mitä mahtoi olla, kuuden maissa. Tarvikeosilla se on koottu, vaikka onkin merkkiliikkeessä tehty. Mutta tarvikeosilla on koottu, niin kuin tiivisteillä. Niin siellä on hyvin mahdollista, että siellä on
Me sylinteriputki alapääorenkaat, se vuotopaikka. Sitten on kohta 4 vuotta aikaa, kun tämä moottori on tehty. Tehty niin kuin jollain tapaa, rengastettu, mitä liian tehtykään. Ja se joku 1050 tuntia on tullut 4 vuoden aikana, tai vajaa 4 vuoden aikana. Niin. Silleen se tää sitten paisuu tää homma. Mut se nyt selkii, kun mä saan sen öljypohjan tuolta. Sitten kun mä saan nuffin mäkikisä kuntoon tonne Kuhmalahteen varten. Ne kuhmalaisessakin tarvitsi, on vähän sopinut, mä tiistaiehtoina käyn siellä katsomassa niitä radan rakennusprojektivaihetta, missä vaiheessa on ja vähän muuta jutustelemassa. Nuffi on nyt saatava kuntoon. Sitten jatketaan tätä heti kohta sen jälkeen. Ja toi jäädyttäjäkin, sekin on vähän semmonen, että se melkein tarvitsisi käyttää irti, kun täältä toi noin. Tämän puolen. Tää tukirauta, se on postumia. Juotuksista irronnut toi pystypelti. Niin kyllä toikin oikeastaan tarvitsisi käyttää. Irti toi jäähdyttäjä ja käyttää tinattavana toi päädyn taikka sivuun tää rauta yläkennoon, säiliön, yläseiliön. Toi tekee kans tommonenkin kun irti, niin se rasittaa jäähdyttäjiä. Nyt siinä voi tulla aikaa myöten värinävaurioita jotain. Niin kyllä semmonenkin olisi ihan hyvä kyllä korjauttaa. Joo. Mut tämmönen, että sehän tämä toiminnan suunnitelma tämä 10-50 kanssa. Nyt kun se on tosiaan se ihan tommonen 10-30 universaaliöljy, ei ole mitään monitraa. No, monet on jättänyt teppariöljyt käyttämäti tietyn tilanteen takia. En mäkään niitä käytä muuta kuin ne mitä sattuu olemaan. Tai aikaisempi kannun varastos hyvin olematon määrä. Niin. Mulla oli tuo tynnyritavara ihan toisen firman puolet. Niin, kyllähän oikein öljy sitten menee niinku uusiksi. Se nyt on, olkoon siellä huuhteluöljynä. Kun tosiaan se öljy, mitä siellä päästin tuolta pois, niin se ei ollut ihan... Siinä oli hiukan semmoisen vivahdet, ettei se ole ihan normaalia dieselin mustaa jäteöljyä. Mutta eiköhän tämä tästä jatku. Päräytän tän nyt tästä pihalle ja otan nuffi sisälle, että tarvitsee sitä vähän tutkia. Jatkamme seuraavaa tilannetta ja palaa asiaan tähänkin asiaan. Jups, heips, moips.